Moro moro, taas Janne tässä ja me ollaan nyt tämmöisen erikoisen kamppeen äärellä. En ole ihan varma mitä tällä tehdään, mutta meidän käsityksen mukaan tää on niin kuin asfaltille tulevien railojen täyttämiseen tehty laite. Tutkitaan vähän tätä. Eli meillä on täällä lukollinen kahva. Tää lukko vaikuttaa ihan pätevältä, se on istuttua tavaraa. Ja tässä meillä on kampe, tää ei tunnu miltään hempulalta. Täällä on filtteri ihan selvästi joku, tai tällainen isompi lämpöeristetty putki sisällä. Kahva on ihan ok, toimivan oloinen. Ei ole mitään hajua, mitä näissä tapahtuu. Eli älkää ihmetellä, jos mä en tiedä kaikkea tästä. Tossa on ihan selvästi suuttimelle on jonkunlainen suojaus. Pultit on ihan ok. Vähän niin kuin sinne päin nuo maalaukset niin kuin kuuluu ollakin. Eli nämä paukkupullolla nämä mustat osat maalattu, mutta yleisesti ottaen kaikki näyttää hyvinkin semmoselta, että tätä kehtäisi sanoa. Hitsaukset on tuommoista keskitasoa. Tässä on kahvat. Täällä on Hondan moottori. Hondan moottori on täällä vehkeessä. Eli tollanen vähän niinku näyttää aggregaatilta. Ilmeisesti se onkin aggregaatti. En tiedä mitähän tääkin tulee tänne kiinni. Jotenkin pitäisi laittaa tosta. Eli tää on dieselikäyttöinen kampe. Onko dieseli lämmitykselle? Ilmeisesti on. Siinä on monen näköistä kampetta löytyy siinä. Tää näyttää jollakin tavalla kumminkin semmoiselta kohtuu hyvältä ja älykkäältä. Liittimet on ihan ok. No ei ole liimattuja. Täällä on putkimiehen teippiä. No vois olla liimattuja. Mutta tää näyttää kumminkin jollakin lailla sellaiselta kamppeilta, että tässä voisi joku itu olla. Hondan moottori on hyvä. Se on bensamoottori. Se on täytyy olla toi dieseli. Totta kai se täytyy olla lämmitysdieseliä. Eli se lämmittää bitumin tässä. Massa tulee ilmeisesti tänne luukkuun. Täällä on mikseri. Tuus katsomaan Pete tänne. Otetaan vähän valaistusta tänne meidän virveliin. Mistä me saadaan valoa tänne. Eli täällä on sekoitiyksikkö. Miksausyksikkö. Ja sekoittimen moottori on tuossa sähkömoottori. Tuolla tulee ilmeisesti ulkovaipassa onko lämmin vesi. On. Tosta tulee toi pakokaasu ulos, eli tässä on ihan selvä logiikka, nythän mä hoksaan tän. Eli täällä on poltiosa. Poltiosa on, jos tuolla on palopesä täällä sisällä, joka lämmittää bitumin. Dieselipolttoaine menee siitä. Sitten tämä tekee ilmeisesti hydrauliikkapaineen. Sähkö vai hydraulilla, millä se sitten ajetaan paineella ulos. Sekoitusautomatiikka on tuossa. Tää ei näytä rihveliltä. Tää ei näytä sellaiselta, että tää olisi semmonen kötöstys. Sen verran tiedetään tästä koneesta, että tätä Norjassa käytetään kaikenlaiseen asfalttiteiden niin sanottuna crack filling laitteena, joka on sitten niin kuin yksinkertaisesti halkeamien pinnottamista tai täyttämistä. Tää sähköboksi on täällä sillä lailla, eli täällä löytyy hyvin laaja valikoima, pump back switch, mixing switch, heating switch, sealant heater switch, power off switch, motor speed control. Tämä ei vaikuta rihveliltä.
Jos tällaiseen löytyy kiinnostusta, niin näitä löytyy sitten meiltä. Ja ilmeisesti otetaan tässä hiljaa, seuraavassa kontissa otetaan tämmönen mallikoneeksi. Ja sittenpä me nähdään mitä sillä tehdään. Kiitämme taas teitä.